Ei vaan, mä restartisin vaan koneen. Siinä vaan lukee, connectin ja... Niin, se varmaan vaan näyttää. Livenä nyt. Ah, bugi myöhemmin. Tää on tää sama. Yksi katsoja striimissä. Ta. Ei kestä kauan. Pian kun kolme kaveria on johonkin ole. Sitten mä pääsen niiden koppiin kammus. Hei, Ripperinä. Niin vaihtan. Niin, who will invite me? Invite. Joo, no soittaa. Mä sanoin, että tulee Asquadi. Joku soittaa mulle, mut... Tai joku... Mä soitan sille. Hä? No voi nyt. Ei sit... Vaan kuuluu kaikki äänet. CSGO B-team. Voi nyt, pitää uudestaan restarttaa kone. Vitsi, mä joudun uudestaan restarttaa. No kun mulla kuuluu se Discordin soittoääni koko aika. Mulla kuuluu se Discordin soittoääni koko ajan. No mä restarttaan kestä kauan. Mä sun live. Nyt kukaan ei soita mulle. Toista ainakaan. Joona! Ei, tai oon mä täällä, mut en vielä siellä. Venä. Mä käyn alhaalla, mä tarvitsen yhden koodin. Restore session. Live now. Sitten mä käyn täältä näin, pistän tähän. Display capture. Hetkeksi pois, että mä voin hakea sen mun koodi.
kuka jaksaa katsoa? Kuka jaksaa katsoa tätä striimiä? Joku katsoo mun striimi vieläkin. Ei se laski sitä. Mitä? Pystyks pistää chattiin? Invite. Eiku mitä? Mä pääsin. Mä mennään vaikka huutamaan. En mä tarvitsekaan sitä juttua! Kato ku eka tuli joku salasana. Mä en tarttunutkaan, mä vaan kävin syömässä pizzaa. Miten te ootte vasta näin vähän pelannut tätä? Eiku aateusta. Kummat kultaiset dotoja. Mennään me komppeen jos se. Streamin thumbnailia. Mennään komppi jossain vaiheessa. Mikä tätä oli? Mä huukkasin, ei toimi. Mennään komppi jossain vaiheessa. Streamin. OB-kompi. Plus bugi. Enemy needs 15 kills to win. Niin se meni. Mikä on? Joo joo, ovi se. Pakko töitä hansa. With every death, comes honor. With honor, redemption. In a confusion. Have to get blood before super. Pitää saada blatia ennen summeri. Kamala. Mulla on challenge. The dragon's eyes. It's hand. So Wani, tapas. Nani. Again. No niin, toi tulee meidän montakin video. Miten musta tulee niin hyvä? Better. You go wakateki okuro. Okei, hakataan dotti. Tuo on pääri. Ei
En mä halua tulla mukaan, en mä tuu mukaan. Sitten sä menet tekee jotain muuta. No mitä noi kaksi tekee? Mitä väliä sillä on? No sitä väliä. Häh? No kun se on niin pitkä. Ää! Mist muualla me käydään? Käydään me missään muualla! En mä sit tii. SMG. Start over somebody. One shot. Enemy needs 5 kills to win. SMG. Miten se anna mulle aikaa vettä ja mennä scopeen? Let's try that again. Enemy needs 3 kills. Yksi katsoja tällä hetkellä. Ai niin jo, oho. Ei! Mä just feilasin heidän jutun. Olen rekordannut, kun mä vedin se Storm Arrow ja Double Headshot. Mä flikki pää. Se manga meni. Mennään komppien ja kustamet. Tää on tää! Ei tee soos. Miten mä osuin tosta päähän? Mennään tän jälkeen kombiin. Lasku ainut. Joo. Koska mun streamit thumbnail. OV kombit. Down party. Aki tuki. Mä streamaan aina kun mahdollista. One no, en niin. Vastaamatta videopuhelu, vastaamatta äänipuhelu. En mä tullut, en mä meijä mennäkään. Yks aja katto. Kui monta yleensä katsoja sulla jaka sun striimeis? Muenkaan 4. Ei ole ollut tää. Meillä on ollut vasta 2 päivää meidän käyttää. Noista reiffit. Katkaa dotti. Sinne lensu. Sitä ja mua. Ammu se jakka, se on. Täällä on Genji ja 2 vidovi. Tosi reilu.
mitä sä teet? Genji tulee Dragon Bladen sua päin. Auistat passiivi. Personne n'échappe à mon regard. You overstay your welcome. Se tiputtaa. No one can hide from my sight. No niin, ei. Siin mä tipun. Menee moti. Tämä taas Winston menikin. Hei Bibeli, me heltti paikallaan. No niin, kaksi katto. Thumbnaili takia kaikki katto. Imagination is the essence of discovery. Tänne sano. Miksi tää on pissetti? Okei, mä lähden. Mikä? Aha. Järkkere horkkere. Nice dash, BTV. Ei mä saanu tapattua itteeni. Aha! Jaakko Kunttira kaikki niin hankala. Yli vähän HP. Pelaa kunno hikist mut. Oi. So. Mä discardan sun. Ota mäkri, et mä pystyn hakkaa Winston. Rizzo One! Tapa se! Winston ei kyllä Winston. Pistä se One ja sit sä saat sen. Luultavasti. Please, hei! Yes, mä saisin. Ei! Mitä järkeä? Nice.
Okay. Dot wins all the time. Ketkä kaksi kattoa, pistetkää chatti. Eikö mä vaan puhun? Noniin. Quick play. Onks semmonenkin olemassa? Mist sen saa? Arriving at watchpoint Gibraltar. Prepare to attack. Select your hero. Keybatch. Mistä mä saan valittua, että mihin mä pistän sen? Jaksin vaan tälleen. Joo. Hei, kuuletteks te mua nytte? Joo, ei se toimi. Vaihdasin se K-ho, mut ei se toimi. Hei, mulla on tää uusi Reaper skin, niin se on ihan hieno. This is much better than a cabana on the beach. I need healing. I need more. Mitä te pelaatte kombes? Vitsi! Tappakaa se päästä. This is much better than a cabana on the beach. Mä en edelleenkään saa sitä niinku, että mä pystyn tota... Et Discord äänet kuuluu striimiin. Se on niin suolasta, kun mä en saa tätä Discord ääniä kuulumaan striimistä. Genji one. Aina syyttää tiimiä. Miks Manga aina syyttää tiimiä, jos se kuolee? Mitä?
You're powered up. Get in there. Pass into the unknown. لسه في ناس لازم احميهم. التكرار يعلم الشطار. One shot. One kill. No one can hide from my sight. Heroes never die. For a price. Let's try that again. The payload is approaching its destination. Tiger. Our enemy returns. Tiger. This is not your time. You must leave.
tässä lähtee. Mennä vaan. Vaikka teki joku rau. How the fuck? Me katso tutoriali. How the fuck? Oi! Veli double headu tossa lopussa. Kattakaa mun play of the game. Kattakaa tää. Tää on joko se lappu. Okei, se on tää näin, tää on hyvä. Eka. Joo. Viinistä on meini. Onks toi sun main account vai? Mä pelän sunkaan vaan tolla käytössä. Kai. Tai mikä se toinen on? No sit mä en oo pelän sunkaan. Mä vaan mainostan mun kanavaa tällä huolella. Siis mä haluan toisen näytön. Sillä pystyn katsoa chatti. Pitää pyytää mun fajaltia, kun se tulee toista näyttöä. Onks teillä monta näyttöä vai? Ai chatille toinen. Katsotko OBS chattia vai YouTubet vai? Now entering. Ai niin. One shot. One kill. Tiger. Greetings. Tiger. Voi lämpätä. Hello.
traveling to Hanamura. Prepare your defenses. Select your hero. No niin, kaksi ajaa katsoa. Joka striimissä on niinku mäkin yksi ja kaksi. Tai ei siellä olekaan ollut silleen niinku yhtä. Eiks Winston joo? Mitä mä sit pelaan tääriä? Together we are strong! Hotlam! Well, it's on you somewhere in the world. Mä voin katsoa mun puhelin chatti. Attackers incoming in 30 seconds. We all have our chat. Mä voin katsoa mun puhelin chatti. Se epä meni hyvin ehkä matsi. Mutta eihän mä enää vielä tietysti pelaa. Ove, melkein. Mäkri. Mä oon striimannu jo 50 minuuttia. Tumma teema päälle, se on pro. Yks YouTube, no mä oon striimannut 27 minuuttia, 47 minuuttia, tunti, puolitoista tuntia, 2,5 tuntia. Joo, mä sit lisääkin mut. Meillä on 14 tilaajaa, kuinka paljon teillä? Hei Dotti, paljon tilaajia sulla Twitchissä? Paljon tilaajia sun Twitchissä. Traveling to Eikenlaw. Prepare your defenses. Select your hero. Joo, mä tiedän. YouTubessa. Morofish. Maybe. No mä oon aika... Oi jo aika pitkä pätismäkö. Pitää poistaa... Eiku, mitä? Mihin mä meen? Never stop fighting for what you believe.
Let's shoot for a new high score. Kuka tuli? Teetä poika. Hiya. Hello. Hello. Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective. Toisen kerran. Onks se aina kuka kattonut? Hello! Onks me lusin? On me lusin. Genshin kans? Hei Venä, pystytkö joku tulla tänne pelaamaan? Ja tänne taloon pitää pystyä. Okei, get out, get out. Väriä nyt. What? Okay, I have blade. I have shatter soon. Yeah, I have blade too. Koska OV? Probably nano. Okay, joku periaatteessa so. Pelaa. And shatter. Okay. Okay, they have grab too. Älä vaan. Vitsi kun mä oon täällä ylhäällä, mä tiedän. Joo, 94 jo. Miks te? Siis ne käytti 3 ulti. Noni, mä oon täs näin. Ei, mut ne käytti kyllä. Noni, tuu. Okay, me pystytään vielä holdaa tätä. Yeah, they use camp for me. Ei ne pääs. They still have shatter, watch out. They will shatter. Nyt vaan Winston ei saa kuolla, koska shield on tärkeä. Kiitos Genji. Nää. Tää Reaper on kyllä... Oh, nice, Lucian! Nice move, nice move! Holy shit! Reaper, you got this! And they don't have shatter! Ai niin joo! They do, but not in this fight. Standpoint. Oh my god. No, Tyre was the one. No, meillä on full HP Reignis ja... No joo, ihan... Good junk, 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 junk! Pakaa se rakko. Mä buildappaan mun Ana. Niin mun ne voi tulla tuolta, mikä täällä on alkaa. Nice, nice good move. Easy as well. Nice, thank you. Nice. Ah, they have shatter. Oh, no, no. Yo! We don't need ult. Nice. Are you trying? What the fuck? Mitä nää tekee? Anna no sleep. They have grab too. Anna no nade. I'm one. Vena. Jaria has grab, I think. No, son of a. You're powered up. Get in there. Junker behind. Dude, the fucking trap killed me. Fucking trap mask on this. They have grab. They still have grab. I think they have grab.
Oh, sorry. Table shatter. Why would they use grab? Miks ne käyttäis grabin tos? Jee, jo kätis. Nice! Nice, good job. Nice. Tervetuloa live chattiin. Ai se uu. Don't see none. Have to flick, boys. Lucio on enemmän hiili kuin mulla. Reinhardt behind. He's gonna out. Okay. I got chunk. Yeah, they're gonna get. Yeah, I'm gonna die. Joo, ne saata, ne saata. Don't waste ults anymore. Miks tää Reaper ei vaan ultannu, kun siellä oli... Reset, don't get killed. Wait. We can just go in at the last second. Okay, just go in, this Reaper's gonna ult like an idiot. Nice! Okay. Yeah, they use fan, so I'm gonna blade after this. Okay, get me that. Menisin sanoa, että nice ult. Nice! I have ult. Reaper, you got this. Nice, good job. I got him, dude. Joo, vitsi tää helppoa. Ihan broken. Joo, tää on varmaan GG, jos ne ei pääse puskeemaan tätä. Niin. Mä pelaan Winstonin. Nice, nice. Mä pelaan Winstoni. Yeah, good job. Okei, herra. Mitä? Siinä kun ne olis ihan melkein saanut puskettua sen. Miten Ana on muka kolme tähden hankaluushahmo? Never stop fighting for what you believe in. Many of my comrades fell in battle here. May they rest in peace. Tää on Overwatch B-hoppasta. Tää play aggressive. Go Allen. Reaper behind. Reaper. Okay, Reaper is great. Reaper one. I'm one. Mercy, mercy, nice, nice, nice. Go, go. Mä vaan ysin pääs. Tät! Kuole! Why did we nano? Why not? No mut mä build upaan ton nano ihan suvalle. Nice!
varmaan niiden tarkoitus ollut. Don't waste tools. Holy shit. Just wait for the good spot in the map before you. Okay. Three on point. We don't even need to. Okay, they're using all. Yo. Don't waste any models, please. Fucking. Reset. Don't go. That is. They're out of position. Zarya sleeping in the house. Creeper. Upstairs. Dude, come on! Ryan and Anna are not spawned, dude. My team, do you need holy shit! They have chat there, watch out. Okay, do not die. Ryan, I won! Really? He used out. Tai käytti ulti muuhun. Anna low. Miks sitä Reaperia garbage? Kyllä Anna. That's some nice fog spot. Go point. No niin, pian nano blade. Nano boost is charging. Okay, we have nano blade for next fight. They still have shatter, so watch out. Hello there. You're covered. Run behind, he's gonna ult. Run behind. Okay, nice. Reset, don't wait ult. Oh my god. No come on, miksi nää suolasi? No, don't go in. He's gonna die. Just go back to spawn. Dude, reset. Not that hard. Go back to spawn. Reaper 2. Get back in the fight. Okay, now we can actually go in. Lucia, just don't die with our chunk. Okay. We can nano blade. I slept the Anna. Fuck, dude. Anna low. They used two good ults. Next fight we win. Just a group of. Yeah, they used like 3 or 4 ults. They still niin, have. Meillä ei oo mitään ulteja. No, mä olin siin payloadin takan. This is much better than a command on the beach. There's no glory in go. I'm so low, dude. Please heal me. Nice boost. Nice! Oh my god. You're a god. Nice. Sitä on Lucio aikmoinen. Molemmat boobit. Farkin die. Molemmat boobit. Kuka se suola? We don't have to waste gold. Got the fire. Yeah, GG. How are we winning? It's GG. Only mercy. Oh my god. You're covered. Mä, ei se Lucio saa. Ai, jollain. Endo saa kaikki. Niin, toi on toi tryhard jonne, kuka tuli Zenilmä puski munkin.
Nice, Lucio. Mut miten sä niinku OBS:stä silleen, et ne kuuluu ne Discord-äänet sama? Tää mua kattoo itse, että katsotaan. Miksi? Mut jos te kerran pitää sovea ja muita ei vaan niin. Really fucking good. Mä menen sit tänne yte. How to get your Discord. Tää on kuin Fortnite-video. ये बात तो चलो यार वीडियो शुरू करते हैं तो एक सिंपल सी ऐप है जिसका नाम है डिस्कॉर्ड देखो रुआत्ता ला ओ बेश Zeparax here with Zeparax Gaming. This is my first how to video that my OBS split Discord at the sap.com/overlay. A Discord. And stream since I use Streamlabs OBS, I'll be using the. Look at the video. Install for OBS. And it will give you three widgets, the status widget, the chat widget, and voice. I'll be using voice since I want to get the voice Welcome into my stream. And right now, käy katsoa mun streamista, ei kuulu mitään. Kanta. Ketä tätä striimiä Siis se on niin outoa, kun ne ei kuulu. Siis se on niin vitsi outoa, kun ne ei kuulu ääni. Discord, nice. Genji. Rank, okay. Run low, run low. Run dead. Onks tää teillä reinime vai mitä? No, sama. Oh.
Zari has grab, I think. Zari is behind us. We're still on. Gotcha. Is there a chat here? Expect nothing. Kaveri pyytää, että milloin on OV striimisi. Kun tulee striimi, ne ei edes oo kattois. Phoenix pub. Tänä plätti. Olisiko mahdollista tänä plätti? While, so yeah. Ei varmaan. Zarya has grab. I don't have deflect, so watch out. Just gonna grab soon. Zarya won. Tuli mua. Mä oisin voinut... Ei ku en ois vaan halunnutkaan. Okei, mulla on transen sen sen kense. Hansa, just don't die. Just get back, or I'm not gonna get a pick. Mulla on transen sen sen kense. Mikä tarkoittaa? Me, please. I have bled soon. Me ei vaan tehdä. Täällä me. You're gonna grab this fight. Hei, mä pistän transen. Nyt menkää, menkää, menkää. Ei, miten se kuoli? Noi, mä saan doublet sinne, menkää, menkää. Don't use ults, we got this, we got this. Mä sain ton, mikä tää on? Mersi. Mä rektäisin sen huolella tosta. Guys, just kill the Zarya far ahead. Nice. Boom. No mä saan muuten kiek nopeesti. Hunter, why did you ult? Don't waste ult. Don't waste ult. Hey, we lost this. Yeah. They wasted like all of their ults. No, so we now we'll win next round. We lost this. Oh no, I'm gonna come with you. You can just mana me when I say so. Okay guys, we're ready to go in. Okay, no, no, enemy, enemy. Toi oli aki. Nice! Kenku. Ranki die, ranki die, ranki die. Run one, run one, run one, run one, run one. Jaria, discarded. Zarya top. Zarya no personal. Moira down. Nice. Nice. Miten mulla on isoja objektiivejä tai? Mun kavereiden pitää saada parempi. I'm gonna go in. Ryan has ult, I think. Yeah, no, no, he doesn't have ult. Ja tullut chattiin vielä mitä? Murder point, murder point. Kiltu mercy, mercy, mercy. Yo, what the fuck? Siinä on. Joo joo mä... No kun tää Wakanda vitsi Hansa one trick ei ikinä.
ehkä. Miksi tässä ei niinku voi kerää vauhtia ja sit jatkaa hyppimistä jolle? Hey Hanzo, you can be behind me. After you throw your first shot. Ah, Lucia mun lempihahmo nykä. Nice pick. Mitä tää yrittää? Nicely. Ei one trick bastion nyt mikä nyppäkää. Mercy is one. Okay, yeah, we need to go down now. Okay, fuck it. Right up top. Okay, I'm gonna get out. Coming behind. Freeze it under the bridge. No joo, me menetettiin meidän positio keke. Hei, mä en pääse pakoon. Dude! Okay, we died. What's the deal? Nice! Holy shit. Oh! No niin, nyt se teki vihdoin, aika hyvä. Okay, ei viisto on meitu taaksepäin, mä saan hivettyä sen. Tää Hanzo ei ollutkaan niin huono. No mut... Se flikkas engine iida. We have one. And Shepard incoming. Ja moi rauti tulos. Ottakaa damagea, niin mä saan ulti Winstomme. No niin. Meta activated. Get you low. You can't see. No joo, sitten, no joo. Oh, I need heals. I got the mech and Genji. Maybe they were one. Ei viida vielä peliä tiimiä. Jättää vaan, koska tulee vihaisia. Phoenix bubi, et kuole. No, älkää antaa katsoa Genji. Noni, Genji one. Oho, väärä orbi. Mä venään. Get you me, get you B. Get you one. Useful. Jack, Jack. Jack's gonna flank us, maybe. Okay, he's one. Etteks sä katso leffaa? Vai mihin? En mä puhu teille, mä puhun Jaakolle ja Mangalle. Joo, mitä? Mikä toi? Junkin takka mä tapasin. Joo! Kill is junk! Thank you, Hanzo, for shooting the flag. Clap, clap. Siis se junkratti oli ihan oikeesti vanissa. Nice. I got Diana. I'm get out. No
He's one. He could die, he could die. Really? Kill this. Dude, kill this Genji, please. Chunk low. Mä sain sen mersi, se lens mun pallo. Nice Hanzo. Dude, I'm not gonna swap Widow. I'm just fucking them up, dude. And Hanzo's doing pretty. Okay, dude, shut the fuck up. No niin, ei saa päästä nyt. If you're gonna complain that much, I'm oh my god, Anna, what? Ryan's gonna ult soon. Kill Anna, Anna. Nice. Dude! C9! Wow. Oh my god. Yo, just go. Dude, go hands up, please. Go hands up. No, I just... The only thing that could have killed me was the Genji, I killed him like a fight. Defender. Mä voin pelaa tanki. Justice will be done. Hey there. I'll be watching over you. Dude, okay, go hands up, please, dude. You're not wrong this game for me. Hey. I'm actually gonna report you. Okay, dude. Yeah, fuck you. Okay, everyone, check behind, guys. I'm taking care of you. Tuu vähän taakse. Nice, jossa. Ei pistä shieldi, ei sitä. Olisin voinut resata tehdä. Hei, Winston, tuu suojelemaan. Nyt 2 kattoa. Valkyrie online. This fucking dog is so fucking dirty, dude. Tää on torperoinen. Nice. Chunk one, still one. Go to 9 this time, please. Okay, they're Genji. Guys, Genji point, help me, please. I'm one. Guys. Mitä meniks nyt jo rundi?
iş bilmeyen. Hey Wakanda, can you play Hanzo? Lucky's gonna respond, dude. He's throwing. En mä sais sana, ei huono peli. Mä pakettaan sitten Quanterin. I'll be watching over you. I will simulate our upcoming mission to identify all possible. Attack commences in 30 seconds. Hyvä, Santa. Never stop fighting for what you believe in. Mitä orisaskin? Oh, teidällä on kultaiset orisa ja reini. Onks sul kultaiset orisalle ja reinille? Nois. I need a shield, guys, please. Lights out. Nice sleep. No, sleepasi jonkun ihan mumpista. Macri sleep. Macri's behind, Macri behind. No, sleepasi sen. Ah, tää on näin helppo. Moira sleep. Jacket one, untied. This is so easy. Just kill Winston. They're Winston, not in Winston, point. Winston, Winston, behind, Winston, behind, Winston, behind. Dead. What are dead? Ryan dead. They are point. Tell me he's dead. Chunk dead. Oh, oh, what the? Ui! Ai, ja veti kuus tappo. Please. No, on sama se. Ei, skipata. Ei. Oo, persekarvat. Joo. Annetaan Wakandalle hyvät päätökset. Why would you watch the fucking Hanzo? He's fucking drowning, dude. Leave. Hei, mä sain boksi. 190 levy. Jee. Lege? Oo. Kaksi jo. Niin muuten. Mä sain season high. Ketä kaksi kattoo? Yks enää. Joo, pitäis. Joo, on. Pitää grindaa. Jos viime seasonilla mä olin 2100. Nyt mä oon, hei, 2400. Mä oon pelannu 5 tuntia janaa. Niin, mä ette halus. Macrit ja Torbjörni, siis on kolmosel. Oo, mä olin Silveris, siis on nelosel. Pido via Soldier. Vitosel Macri ja Genji, bronzes vieläkin. Mitä mä olin siis on nelosel Silveris ja vitoses mä tipuin bronze. Genji ja Pido via. Siis mä oon pelannut niinku Genji näis seasoneis. Sit Zarya vähän. Sit mennä ku vaihat Ana. Kakstois päiväni season loppui, sit tulee lisää kultaista sille pointsai. Mulla on 500. Mä en tiedä minkä mä hankin seuraavaks kultaiset. Mä en tiedä, mikä mä hankin kultaiset.
Meillä on pro-tiimi. Mut mä en niinku aina kuka sinne striimaa. Muuta niin huono pelaa. No ei. Now entering King's World. Iso, tuuks pelaa jossain vaiheessa. Select your hero. Viisu kasku pubgi. Mä haluu pelaa Winstonia. Hei, pitää mä DPS:ää vihdoin. No se on DPS. No ei. Ei ku A, teidän vai? Hello team. Hello team. No mä vedän ja aluksi jotain tappoja. Siin mä vaihan, mä vaihan, mä vaihan. One kill. Good to do. No mä vaan vedän pari tappoja sitten. Do you want to win this game? Yes. The sight of one of my so vegan meat. That day, I felt alive. Ai kuka? We could just nano blade and fuck them up, dude. Yeah, I know. You got the best Anna in the world, you chimp. Lord. Tätä suolaa täällä. Yep. Sinä tulos. Mä oon best Anna in the world. Mitä? Kuka? Pidä. Watch out. Friendship. Yeah. In line, in line. Hello, hello. Nice, we got rain. Easy. Dude, Anna slipping, Anna slipping. Nice. Anna one, Anna one. Dead. Zarya, Zarya, Zarya. Oh my god, there's hands up behind, hands up behind. Hands up, hands up. Oh my god. Hands up, hands up. Vitsi tää Hanzo on suoranen, se vaan tulee takaa ja sit saa muun killut päähän. Boom. Huge. Easy clap, vitsi karike. Karke näyttää ihan ampiaisella, sen takia me ollaan tehty sit meidän koulussa meemi. I almost have blade. Good job, got mine now. Pilot, pilot guys. I'm on... Just wait for me, Anna, please. Yeah, I'm waiting. Woo! I should have. Do you have a blade, Kimchi? Yeah, I have blade, I have blade. Yeah, can right, we right, right. Can right. Wait, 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 I'm gonna shut up. Nice. Yo, what the fuck? Nice, GG guys. Nice. Kuuluu vaan tryhard täällä. Nice. Dude, they're actually fucking trash. Oh. Best. Oliks toi team kill? Ei ihan. No, Jari vaan. Mut pystu matchin kyllä. Okei. Mä pelähän paskasti videoi. Ei vielä pappu sitten mun, joo. Mä oon vaikka niin. Mä oon vaikka. No, you were. Mä jätti niiden shieldin, niin se on. Nice, nice. Moja, behind. Nice. Zari one. What's up? Nice, good swing. Nice, good. Anna one. No nade. Anna can die. Yes. Anna one. Where's the Anna? Anna still one. I got one. Let's go. Sä oot hullu, Jaakko! Nice. I have blade. I spent far. I must have mine, Anna. Mulla on kolme tappaa, mä oonkin pro video. Forget the pilot. I'm in it. Let's get 3 points. Moi alo. Pääri! No, soon. Tätä Zarya yrittää. Reaper, where are you? No red. Whenever you want, again, right? Toi Junkrat mistä. Get back. Don't fight. Nice. Die quick. I slapped the Zarya.
Le mec il était nano, le shader. Oh my god. C'est donc pas nano and shader guys. Bonne pêche. Yeah. You're nano, but yeah, we can just go in. Zav grab, Zav grab, watch out. Let's go. Okay, Anna, Nanami, Nanami. Yeah, yeah. Oh god. Let's go, let's go, let's go. Okay, yeah, I'm dead, Push, push, push. Yes, nice. Okay, I got far. Push the payload, push the payload, push the payload. Pelastit teidän. Jonka dash. No. Se vaan tulee siihen, mä saas! Yep. And then you shut up. I'm gonna do fuck that card though. Not with you, I'm not with you. I got run. I don't fuck that lead. Holy shit. Reaper behind, Reaper behind. Reaper low. Junk low. Nice. This is winnable. They don't have a guard. Hey, olisiko healing teidän matal ylhäällä? Reaper flipping. The wall. Mä spam killan ne. No joo, muts killataan sit. Nää meta häly. I have shadow. Come back. Okay, good. I'm just gonna kill the Reaper. Triggered, nyt jos mä saan jonkun tapettua, mä itken. Nice pick. Junkrat. Try to kill Junkrat. You got this. Wait for me. No, I'm dead. Fuck. Junkrat? Okay, you can check. Kill this junk. Just get back. Hey, Jaakko, me tappaa se junk. No, that's not. Just switch. Don't die. Not with you. I got junk. Last pick. We got the pick. I got Moira. Let's go! Nice. Reina can heal you. I can't. I'm at the SSR. Okay, can you not me? Nice. Lopeta nu! Okay, I killed him again. What the fuck? Easy clap. I got the main. If they have wins, then I'm gonna go doom. Yep. Curtis, il était connecté, j'ai pas fait. Oh non. One shot, one kill. Stick to the plan. And if you get into trouble, Some party. Attackers incoming in 30 seconds. Call it Sega. Joskus aina vedän hyvin videoja, mutta joskus vedän ihan surkeasti. Joskus me vedän hyvin videoviin, mutta joskus me vedän ihan surkeasti. Tässä on metaspotti. Hei, siinä yhdellä katsoja, kuka katsoo tätä mun striimiä, niin tässä on metaspotti. Noni, joku ylhäältä. Mä katson tätä yläluukkuun. Joo, what the fuck? Toi veti ihan kauheet. Watch out. Hana. On you. Yeah. We can just dab them. Nice heals. Winston one. Yes. Nice. I need loot. Let them get a knife. Don't touch. Nice. Can you on me? Dead. Nii, shit tulee assiste. Okay, nice. Baby Diva, no. Sitten meidän healerit on niin garbage. Tässä on usma. Fucking noob. Nice pick. Relax again. Fucking noob.
Okay, Genji, they're deflecting over there. Men. Wants to be? Nice. Let them push. I have oh my god, Moira literally won on me. Just get nano pass. Get nano pass. Wasn't me. I have Tuo, se jäni kuin yhdelle HP:lle. Mä oon tipping. Litera. Mitä? Lopeta nyt! Okay, that's fine. They hacked me. Soma one. Dead. Yeah, that's good fight. Siis lopeta nyt jääk. Save a nade for grab so you can enter them. Let me shout the first. Genji on me. What the fuck? Genji behind. Get behind. Are you ready? Get behind. Menemotita. Nice. Fuck. Watch out. You can grab. I'm dead. Jos se Genji vielä tappaa mut kerran, niin mä oikeesti vittu. Let's go grab. No more. Yeah, we lost. He lost. Die quick. I got neck. Sitten se Winstoni daivaa mua! Let's group up. Objective lost. Nice. Mä saan se Genji alas tämän. Winston slipping. Nice slip. Oh fuck. What? He's literally one. No! Wow. Reflect. All purple. I have blade. Enemy? Yeah. Genji just passed my ult. Genji on me. Huh? Come on, Genji in the back. Kill this Genji! Genji left. He's getting healed like a fucking bitch, bro. Kill him? Don't die. Mene motti tohon Genji. He's in, guys. Joudumme tulla näin kaukaa sille takas. I'm dead. Don't push. He's got this sick zone, so sick. Mä oon Kepri. Mä vaan fiidaa mua. Mä oon kommin shadow. Okay, just, we can trance the blade, I think. But he doesn't have it. Toma behind. Let's go. Nice, huge, dude. Nice. Sombra behind. Can just Toma behind. Another dead. Mm-hmm. Oh my god. Oh me. Mulla ei ollut sitä. Sinne meni mun infrasaittikin. We have the... Okay, never mind. We don't have Mina, no soon. We just have the trance and your blade. I'm gonna go. Mutta diiva daivaa mut ku mitää! We got this. Mokilo. Diva top, heal me, Jana. No, I'm dead. Jana hae karpat. He wasted. What the fuck? I have mine, No, I... Come on me. Super behind. Let's go. Nice. We don't need it. Don't die. Oh my god. Holy fuck. Back up. I'm coming. I'm waiting your blade. Yeah, I can get it fast. Mä pitää tappaa Ana, et se pystyy nanot Genji. Then be ready to Zen Black. Yeah. Oh, thanks on me. Give it up. No kaikki ne on topis. Trans.
Oh. Come close to me. You need to speak for a friend. Aha! Misclick! Oh, wow. It's good, it's good, it's good. Group up. I have both. I have like, quick reset. Okay, we can't. We don't have time. We don't have time. Nice, we don't need them. We have nano blade for next time. Yes. Nice. I have to do soon. Get it up. Stay on pillars, guys. Stay on pillars. Okay, I'm like. Get on top, so. Yeah, we just have to put it so they have over. Whenever you want to again. Don't hit scan me. Who's that scared to meta spot? I have to do soon, guys. Not worry. Stay close to the payload. Okay, Get me, Nanami. Give on top, give on top. Healer! Sombrarlo. Give us tipping. Give on it. Give help. Okay. Genji up top. I have to. Watch out, they have Sombra stick also. Nice pick. Nice pick. Oh, he got it. Let's get out. They're ninja. Let's go. Somebody in point. What the fuck? Lose it. Skluma plömme. Oh my god, dude. Fuck. Ehkä PUBG tän jälkeen. No yksi kompi. No okei sitten. Jack OP, dude. Pelataan vielä overi hetken aikaa ainakin. Chris voi. Pitää climb... Visu, tuus kattoo, kun mä pelaan climbaa plättiä tänään. Siis meidän kanava niinku perustettiin CSGOlle, mut... Sitten mainostin. Onks niillä... Simbole? Niillä on vaan minuutti. Jep. Watch out. Back up. Mä lähden PUBG, jos me hävitään tää. Zap, Kenji, Diva, Tracer, Rain. Watch out. Eikö sitä riimi pyytä? Window. Kaks. No ei. Brigitte. Genji one. Joo, easy. Joo, niille aika. They don't have time. It's easy. Nyt jos mä saan tän Genjin, kun mä saan se? Mä en saannukkaan. Genji one. Hello. I'm gonna die, dude. Nice. Yo! I didn't get my ult! Sinne meni ulti ja sitten ei saanu sitä. Genji left. Genji can die! Nice! My. Dude, they're fucking trash! Switching sides.
Select your hero. Dive. Yeah, let's go, lad. Let's go dive. Can you dive? Dive. You're dive. Right. Yeah, okay, let's do this. Ah, oh, I'll go. Yeah, far, Messi. Can you go then, Kato? I'm gonna scout. Actually, yeah. Okay. Can you go then? Tää on vähän niinku kolme minä. Drop them. Hello. They can't see you. Ei näy ketään. Vielä. Take your deal, the fist for just don't peek. They can see you. Okay, May. Reaperi Mercy. May Reaper Mercy. Diva Rain. No mä tiedän, että jo viis. May Reaper Mercy Diva Rain. Okay, now let's go. Ja Brigitte. And Brig. Why the boss? Let's go, get 12. Guys, let's go. Reaper, they've got Reaper. Reaper behind. And they compact. I'm claiming this. Mercy one. Diva can die, you can die. Diva point. There's two at the clear. The first at the clear. Mercy. Etikö mä saada pikkis, okei. Sigur? No on se tikki. This is winnable, still winnable. I almost have ult. Run one. Mercy one. Ei se soo one, se re. I got two out of two. Säki oot vaan. Make a dive. Mulla on vaan. Nice game. Nice. FGF. Okay. Bizu. Mä pääsen ensi matchis. Nice play, Jim. Ei haasta Reini. GG. Ala. Vielä 1 tai 2 voitto. Chip Lätis. Siinä varmaan, en tiedä mitä mä teen. Vedän Plätin ja sit pari matsia siellä, niin sit mä menen pubkiin. Traveling to Horizon Luna. Prepare your defenses. Select your hero. Justice ain't gonna dispense itself. A bootle boy. Hello. Hey there. Hello there. Attackers incoming in 30 seconds. I'm not standing around. Hello. Hello there. Oh, no. Hello. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Hello there. End objective A. Babble babble bang bing. Cool, I did it. Door bear coming stairs. Battle bot. What's behind? Enemy turret destroyed. No joo, mä kuolen strikkaa tän. Ei tehdä, pystyks? Nice.
Mä meinasin heittää flashin maahan, koska pelannu aina. Get break. Kyllä sä saat se, Jaakko. Oh my god! Kill his hand! Mä oon muutenkin tää. Kill his hand on his man. Fuck me. Oh, you work. I got the run. Tosiaan, fuck dude. I have my ult. I'll wait for him, Draco. He's kinda useless as a rogue. We got this. Hey, okay, don't go, get back, get back. Die, just die or get back. My own shit. Die, charge up. Just get back. Don't. Toi munkkais tol hogille ihan huolella. Ah, third top. I'm gonna get this answer. I'm attacking, I know. Oh! See them. Oh, good. Nice. Katsoks Krisu vieläkin tätä striimiä? Krisu, katsoks vieläkin tätä striimiä? Okay, I'm gonna get on top again. Never mind. Fuck this game. Voidu katsoa mun puhelimesta chattia. I can combo with this arrow. Just call it out when you use some crap. Reinet rules. I block. Hands out the house! What the fuck? Kill the hands out. Mercy Kadai! He's the hands out, kuna mastermind. Peppaka. Kill this hands out, regular. I got 4 clicks, no. Okay, mun pitää targettaa tää vitsi hands out muna. Miks mun ei blokita? Ääntäkää ne mulle. Pilleripaika. Ei kukaan ois pistä chattia eilen vaan. Hanzo right. Minkä te katsotaan? Ei. Kiitos Morten mulle. Mercy. I died. Mercy, oh my god! Ryan is gonna die. You get this. I have ult, so we can still be. I'll go in with our guest. Into the mix. Tappakata! Run! You get this! Mercy. Puttel poikka vetää. Oh my god, kill his hand. Good round. No mut se vaan one shottaa mut, kun siinä kaikki pakettaa. Aha! Aika muuta sitten. Okri.
be watching over you. I'm guessing there's no chance you can take care of his quietly, is there? Can you run? Look at the bear, hoppy. Attack commences in 30 seconds. Yay! You could try playing with some real firepower. I like to leave the heavy lifting to the professionals. I'm here! You should have peak performance. Mä paljastan teidän, mä hiilän sitä koko ajan. Toi striimi tulee aika paljon myöhässä. Let me get you patched up. Noin. I'll force them to go to point. Mä forsaan nyt. Sim one. Missä tää Lucio seilaa? Mä venään, mä tuun vinstuneen. Hän se kyllä. Nice. Now they're in bad position, we can go. Is he dead? What the fuck? Siis tää on kunno aimlockeri. Se ei oo ne oikeesti. I got like 3 picks. We still did it. Aa, niillä on 5 stacki. Mä oon 4 stacki. Sim dead. Hän just... Nice, nice, did we get 2 picks? This is winnable as fuck. Give his hand! Okay, let's get them. Now I'm happy. We won, nice. Tää meidän Lucio on kyllä garbage. Mercy one, mercy one, mercy one, mercy one, mercy one. I got break. Okay, I can't do shit anymore. Ole vitu paskas tätsit. Ei si. Nice. Kill this hand. Hands on tappanu mut. Hands on vitu ärsyttävä. Toi hands on ihan yli ärsyttävä. Se vaan tota... Aina bunkkaa päähän. Joo, sit täällä on kun Roadhogin mun kimpus. They're not in high ground anymore. Toi Hanzo! I got the 2 red. Third one, kill one. Fuck. Starting over from the beginning. Tu menee moti tää paska. Just goes god damn. Healing stream engaged. I got mercy. 2 reds. Okay, whatever, dude. This is so fucking cancer. Thank you. Let's get you back in the fight. I got Hanzo. Do me. Oh, let's break it. Yeah. Fire at will. I got the orb. Pretty good. Tää on ihan suoran, että yksi Hanzo täällä ihan... Mercy one. Is it the one? Is it dead? Turret can die. Miten se hiili pakettiin meidän tekee kun mä... Big one. Dude, I can't... I killed...
like 5 people. It's still near me. Hey! So fucking down. Oh shit. Dude, that was one. Kill Hanzo, Hanzo, nice. Hanzo, mä saan tän Valkyria. Ei oo resi. 3, 2, 1, no niin nyt on. Big, big let's go now. Okay, no, let's go. Peba, okei. Okay, no. Se on häkkeri. Regroup. We can just all die all the time. Yeah, I'll try to die. Nice. I'll say, I'm gonna combo with you, Zaryu. Damage increased. My ultimate is charging. Honey, let's go, pojat. Onko teet räkkät tai sen syy? Mutta Zarya on ihan retu. I'm gonna come with you when you get grabbed. Niin mersi on fight. On se ketään. Sä tuut nyt tänne! No! No niin, yes! Can we win this? Yeah, we are gonna win this. Swedish. Nice. Tuu kai ne pointti! I'm gonna spunk up. Actually, 3 on point, I'm gonna spunk up. Is he dead? Run his ult. Drained, bitch. Not enough, it's not enough. Is he dead? Dark dead. You got dead up. Ui! Where's the low? Say, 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 let's go in now. Nää pelataan cancer kompi. Big one. How's the dead? Mercy dead. I should get picks. I got three picks. How's the dead again? Break dead. I got like 3 people. Actually 4. Never mind. Ban 1. Mercy 1. I'm Ban dead. Mercy 1. Dot C9. C9. Nice. Whoa. Play of the game. Mm-hmm.
PUBG. PUBG. Kaks äijää kattoo, pistäkää chattiin, ketä kattoo. Battle boy. Siis last match. Battle boy. Beotterboro on ihan kärpäke. Two and just crack on more. All right. All right, so it's bottom layer. I can help. Okay. I'm right, so I'm about halfway done. Not bad. Man, this makes the second attempt look awful. Really, really does. Okay. So, I like this. I like this. This fight's good. This fight's good. This is a really good death mode change. This is probably, like, my favorite death mode change, for real. Like, I think the Cursed Flames is a really nice addition. Mulla on vaan 1.5 litraa Pepsi Maxia ja yksi tölkki. How many hour? Yeah, okay, I was gonna say how many bullets we got. Mulla ei oo melkein mitään mässiä. Okay, so we're into the final bit. I don't know if it starts like firing off more stuff now that we're in the final bit or not. Well, there is two of them now. So I've got to be careful of that. Ilios. Ilios. Prepare for battle. Select your hero. Let's go, pojat. Pallo meini tulee. Have you ever read Marx? Potassium ja lithium. Klassikko paras. Siis miksi mun right clicki bugaa? Mitä toi teki just? Kill this roadhog. No, exactly. Read Marx. No jo Reaperi mu... Jos me hävitään tää niin... Jos me hävitään tää mä pidän tauon. Hey,
Road one, kill him. I need help, please. Tää mun right click up. Ikinä. Mun mikki on huono muuten. Rig literal one. Menee ni... Oh my god. Siin menee moti. Tää paskaa piikin. Best round lost. I'm gonna swap it. Mun hiirikin on niin huono. Ai mis? Ei. Ai niin. Manga meni laskettelee. Lose your band, lose your band, lose your band. He's gonna die, he's gonna die. Mä oon pointil niitäkään. Break low. Hug behind you, hug behind you. Hug no hook, hug no hook. Kill him, kill him, kill him. Rank it die, rank it die. Me did that, thank you. Yeah, just a reset. Reset. Okay, you gotta wait. Mistä tän saa heltti? Joo. Ripper on me. Ripper behind you, Zen. Fuck. Kattokaa tää! Boom! Ei tullu ketään. Noniin, pointti on minefield, tulkaa nyt. Full point, oh my god. Why do we get this fucking meta types when he speaks? Get a fucking mic, idiot. Yeah, I got a mic. Oh, nice, then fucking use it. Sitä on huono tää riittelypoikkari. Reaper. Oh my god. Okei, Wrecking Ball. Yeah.
Ay! I'm at that boy. We got this. Jos mä hävin, mä pidän pienen tauon ja tuun sen myöhemmin. Got big. Joo, oikeesti vittu mun isällä. Dude. Joo, mä ainakin otan. Mä pubgin. No niin, Fisu. Pubgin. It hasn't lined up with me in a little while. I need it to kind of line up with me a little bit better. Mä varmaan laittaa tää tiimistä. Well, there we go. I'm just gonna face it head on myself. Come on. Lots of cursed flames towards the end of the fight. But it's okay, I can deal with it. Right, not bad, not bad. Come on, let's finish this. You and me, Aero Worlds. It's so close to being done, look. I could just stand here now. Hell yeah, awesome. That's so sick. Okay, back to the hub. I left the rocky microbe long ago. It is rumored that this microbe was created by a race predating the Terrarians. Wow, the Eater of Worlds. Perhaps it was just a giant worm infested by the microbe? Seems likely given the origins of this place. And then this is for Alchemist Mod. So I'm not really bothered about the Alchemist Mod, I won't lie. Let's put the Demonite away, let's put all this away. Jest arrows gone. Alright, let's open it up. So what do we get? We got Pubgi already. Fish out and a Pubgi. Kato tässä mun proai. Mulla on Petri Nygaard. Kaksi äijää, eikö yksi äijää nää kattoo, mut pistä chattiin, eikö kukaan pistä chattiin, mitä ei haluta.
Sitten mä sain mun mikkiä kovemmalla. No joo, noni. Pistäkää chattiin jotain, please, kiitos. Koska, miksei? No niin, joka matsi PUBGiin, nyt mennään grindaan. Tänään dinneri. Fisu, mitä mieltä oot? Tuleeks tänään dinneri? Se Fisu 101. Joo, nää sen istuista kärpäkin. Gameplay. No niin, tää näyttää paljon paremmalta. Okei, mihin mennään? Nopea, joku pistää chattiin. Okei, aika. Tonne. Ääkuvat. Eikö tuo voi vaan vetää trashia? Joo, no niin. Nyt let's go. Tästä tulee vittu easy. Yeah. Ja tästä me saadaan heti joku asia. Sit jos tänne ländää joku muu, niin me voidaan rektää sen huolella. Fisu, onks nyt iloinen, kun mä vaihdan PUBGiin? No, hypätään tuolta boom. Sitten tosta avataan ovi. Se kun lagaa. Tuo vois ottaa. Oo! Oh. Sitten nyt löytyy aakoit vaikka niinku muille jakaa. Okei, niin mä taas vaihan. Mä en tiedä mikä voi vaivaa. Heti kun mä saan ammoa aseeseen, mä vaihan siihen. Tai sen käyttöön. Venaavana. Kolmasen vesti. Tää on vitsi opeus. Pitää vaan saada nää kaikki ammukset mukaan. Ei me totuta. No niin, nyt ollaan geared up. Näin ihan vielä. Nyt sit tähän löytyy ammuksia. Mikä mä vaivaa? Yes, backpack. Grippi. Okei, otetaan red dot. Oho, ei ne noit pitänyt.
Miks tää on vaihtunut oranssiksi? No eivä se. Oh god. Ei mulla aikaa jäädä tänne näin. Pakko mennä zonelle. This is no Fortnite. Tässä on vähän pidempät matkat. Niin. No auto, mut ei jaksa ottaa koska. 2 minuuttia aikaa juosta. Heti ammutaan siellä alaspäin. Nää on lootettu. Somebody might be close. Vähän tuon tommoseksi hienoksi. Tuo metal. Siellä on UAV. Voisi vaan jäädä kämppää tuota autoa, mutta ei sitä kukaan ottais, koska tuo on tossa vieressä. Kuinka tuli? Äänsi. En mäkkä. Mä vaan grindaa täältä pubki. En oo syömässä. Sama. Avikattori käppä. Mulla ei ole hiiliä niinku yhtään. Mut. Mun gearit aivat. Oh, 6x-kauppi. Nyt jos se oli se snipu. Jos täältä tulee karkki, en mä vittu. Kar 98. Nyt voidaan ottaa toinen. Tuos nipulaudat tai hyvässä kunnossa. Ja täällä on sit tääkin. Nyt se karkki, please. Not that. 3x-koppi. Hei! Oh, suppressori. Mä voin vaan rupea poraa ihmisiä. Mä tarvitsen kompensaattori. Oh, really? Ai niin, tohon saa ton toisen scopein. Tiime peli. Jes, kompensaattori. Mitä mä teen? Onko mä pitää suppressori tässä vaiheessa? Kompensaattori sit loppupeleissä. Tätä on lasersäti. Mä tiedän, tarvitseeks mä enää ammo. En mä varmaan tarvitse enää ammo. Flash hider. Oliks siinä? Ei. Ei, ei,
SR? Onks se SMG? On se SMG. Ei mikään muu käyttää 9 millistä. Kuin SMG. Ja pistooli. Yes. Pääsin tästä metamaanista ja... Tänne vois vaan periaatteessa jäädä kämppää. Se on one. Easy. Tää on se mun hiilaus kaveri. Who is gonna give me what ever I want? Mä voin ottaa pari bandrakeja. Okei, okay, no niin. Nyt mä voin heittää ton ja ton pois, koska... Why not? Ja sit vähän painkilleri. Vitsi, mä oikeesti säikähdän tätä äijää, mut se oli oikeesti yks äärin nubi. Miten mä... Toput tilat mä vaan säästä hiili. Musta mun ammo on niin paljon. Flash hiderin mitä te. Miks tuossa takasihti ei pysty pistää mitä? Mä haluan siihen jakaa. Uusi päivitys. Noni! Miten pääsesi? How? The fuck? Venä, mä kekattaa. Eiku, oho, mitä? Kylmänen minuutis kerti kattaa. Gameplay, eikö tää? Ei control.
impossible. Miten kaikki tekee se? Miten sitä pystyy kattoo? Se karkki täältä NYT. Jaas. Jaas. Tarvitsen paremman baggen backeni tai sinä mä loot ja nää. Arturi! Tuu tänne! Sielläkö joku? Kuka tuli? Miten tätä käytetään tätä? Arturi, tuu tänne! Niin mitä tätä sivusihtiä käytetään? Paina alttea ja rajoittaa. No niin, mennään. Rupee grindaa tälle. Meinaako voittaa? Tää on niinku pistoolitähtäin. Red dot. Thank you.
Oi! Easy. Tuliks vepati tänne? Mä sain jonkun ajan, nyt mua ammutaan! Mistä? No mä kuolen zoneja tänne. Vepämuna tuli. Taas. Ja taas lähti. Intensi. Pakko olla hiljaa. On niin intensiivistä. Siis tää on rillia sairaan intensiivistä.
legit a creepy. Gang gang. Poika, hei. Mä kuolen nyt! En kuole. Tää vetää full boostit nopea. Nyt ei oo aika pakko. Tää on grinder. Ehkä. En mä ammu jotain iätä. Känker. Kuolen. Hei. Kanateria. Kaikkea. Miksi mä menen holdaa high groundia? Kolme hengis, jos mä voitan mun ekamatsin. Mä... syön leipää.
Jos mä saatan Granul, mä itken. Onko se vaihtanut puuta? Tää on ihan huono peli kans. Ei! Mene mot. Kuinka paljon damage karkki tekee mukaan? Ai minä! No se pelaa rustis ja jonne. Okei, mä kuittaa bubgi heti ekan matchin jälkeen. Mä pääsin kakkoseksi. Kiva mieli vitsi lyödä kone. Kuulemma Veet ja Mango herää aamulta kuudet, että pääsee huntaa droppei rustis. Hyvin mene. Siis mene oikeesti Matti. Veet, mä pääsin kakkoses bubkiks. Mitä? Shadow Scale and Demonite. Because else. Yeah, the bloody Wormscarf. Gonna lie. I actually have to go into another world to do it. Ah, oh, I hate when that happens, I'm not gonna lie. I feel like, but like we can do it. But I feel like if you've got a corruption world and you need the counter, Calamity should just allow an NPC to sell it, but they should sell it at a real. Ketä tälle skatto? Mä pääsin kakkoseksi, bubgis. That can be a little bit frustrating. Let's see, what do you make? Do you make anything? No, okay. Right. For some reason, what do you make? Do you make anything? No, okay. Right. For some reason, I was thinking to mix this with this, but I was thinking of this. And then we can also do appreciation. Really trying my best to put as much effort into each one as possible. Mitä? Have a great day everyone, and I'll see you tomorrow for episode 5. Maybe. Sinä hoidat asuntonäytön, me blokkilla kaiken muun. Välityspalkkio vain 0,75%. Block. Oho, tai itse lentokonekin vetää tän. Ei sakto factory vai. Siis mä pääsin kakkoses pubgis, menee niin moti. Oot aina ollu. Tuut aina olemaan.
Vitsi kun mun tää mikki on niin huono, niin ei kuulu. Mulla on niin huono mikki kuulokkeis. Niin tota, ei se tota venää. Ei se kuulu hyvin, jos ei oo naamas kiinni sit kun ollut siellä. Mango vaan siellä nyrää tai rusti ja huuta. Don't kill me, don't kill me. Me friendly. Kui paljon toi vie tila? Granted sai. Jees, tuolla on backpack. Jaakko suola. Redotti. Kuule aika vähän. Jos se aika skillstiilää se. Yes, nipu super. Skill stealin. Miks Frosty Cat vaan lannittaa tää pubki? Eikö siis tota... Mikä tää on? Joo. Ai ei mäkään ok. Mun on pieni boksi. No mitä toi slämpiä slämmennossa? Mitä toi punchi ei punchannossa? Ding ding.
Aspetta se tu mucci. Nyt se sanois hänyte. Vittu tää vittu herää vittu ikinä. Tää vittu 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 vittu. PP Piisan. Hei miss pesari? Miks PUBG etu pesari? En mä haluu noita. Veet ja dinosaurus. Sama asia. Siis sanokaa siihen mangalle, et vitsi Jonne, tuu pelaa OV. Oho! Muulio bro. Siis te vaan kiljutte siellä. Come on, mä muista ekaa. Huono peli. En mä jaksa enää PUBGin. Varmaan lopetan sitä riimimästä, riimäsin myöhemmin. Tai sit ei, tai sit joo.